Ja heräämä on nyt erittäin suotuisessa tuulissa, nimittäin studioon on saapunut teräsmies. Supermies. Siis kumpi se on itse asiassa, supermies vai teräsmies? Siis totta kai se on supermies. Että siis nyt puhutaan kahdesta. Teräsmies, sehän, se on siis Wärtsilä tuotantopäällikkö. Okei. Siis se on ihan sellainen, että se on Timo teräsmies. No ihan ensimmäisenä pakko kysyä, supermies siis. Sulla kaikki perustuu tähän, että sä vaihdat nopeasti vaatteet puhelinkopissa, mutta nykyään puhelinkoppeja. Siis mä tiedän, että Helsingissä on yksi puhelinkoppi, se on tuossa erittäin vanhalla kadulla Tuomiokyrkän edessä. Niin, ja siinäkin on semmoinen itse asiassa, että siinähän on vaan se yläosa niin kuin peittyy vaan. Niin miten nykyään? No täytyy sanoa, että vähän vaikeaksi on tehty supermiehen vaihteluvaatteet, että eihän mulla ole mitään muuta paikkaa, missä vaihtaa. Että se on ainut. Ja täytyy sanoa, että onhan se ollut viime aikoina aika ahdistavaa, että kun on ollut pelkäs yläosassa ilman housuja, sitten joutunut vetämään. Varmasti. Siinä puhelinkopissa alaosaa, niin eihän se ole sama tietenkään. Ja lentoonhan se vaikuttaa hirveästi. Et ei ole samanlaista sitä ilmavirtaa siinä. Supermies, missä päin sä asut? No mä asun tuosta noin, kun lähdetään tuonne kakkostieltä pääsee myöskin ja siitä niin sitten Forssan läpi jokioista ohi siitä sinne Humppilan lasin takana oikeastaan siinä. Ah joo, siellä. Joo. Joo. Meneekö tuohon viittaan koskaan hermo? Jääkö se ikinä mihin väliin? Onhan se jäänyt vaikka mihin. Että siis sanotaan näitä niin kuin leffossa näkee näitä tilanteita, kun jää metro-ovien väliin, niin se on mulla se pahin. Tiedätkö, kun se jumahtaa siihen ovien väliin ja sitten se lähtee, niin kyllähän sä tiedät, että siinä tulee se seinä vastaan. No en mä kyllä tiedä, mutta siis kiva kun niin, kerroit. Että sit siinä juosta vierellä sehän sattuu. Osuu täysin siihen seinään. Muutenkin toi sun vaatetus on erittäin tunnusomainen. Mitä toi S periaatteessa tarkoittaa siis tuossa sun rinnassa on tolle S? Mä ymmärrän, että sun nimi on supermies tai teräsmies jossain ulkomaan tai se on Wärtsilän tuotantojohtaja, mutta mitä toi S tarkoittaa? Tää on niin kuin puvun koko. Okei, okay. Joo. Miten sitten tuosta asun vaihtamisesta vielä? Mä oon miettinyt, miten suojan muka sitten tunnistan niin kuin Clark Kenttinä, kun ethän sä muuta tee, kun laitat tuohon vaan niin kuin rillit päähän siis tähän. Hmm. Ja miten ihmiset ei tunnista sua? Sanoppa se. Niin. Eikö, onhan se heti kato eri. Vähän sinistä ja punaista, niin ihmiset menee sekaisin. Eikö kato sua silmiä ollenkaan? Ei. Kyllä tässä katso, mä painan kumminkin 130 kiloa, niin kyllä se kohdistuu muualle se kattominen. Niin vaikka yrittäis katsoa silmiä, niin ei vaan pysty. Eikä mä oon pystynyt lentämään pitkään aikaa. En nouse ilmaan, saatana. Anteeksi. Niin. Onko mitään yhteiskunnallisia asioita, mitkä tällä hetkellä sua vaivaisi tai häiritsit? Onko mitään, mihin haluaisit puuttua? No kyllähän tämä mun työ on ollut lähinnä niin kuin auttamista aina, että muiden ja isoja tapahtumia, että nykyaikana on kyllä, siis sanotaan ihan suurin huolenaihe on niin kuin nuorten pukeutuminen. Mikä sitten? No, pukeututaan niin kuin, no, lähinnä printti-T-paidat, että joku T-paita, missä on logo tuossa keskellä rintaa. Ja onhan se vähän niin kuin, en näkisi siinä niin kuin mitään semmoista, onpas hienoa ja niin kuin jotenkin. Mutta sullahan on itellä tämä. Mitä? Sulla on itellä tämmöinen logo tuossa. Tämä on se koko sinne puvun kokonumero. Mikä logo on?